kaikista huolestuttavimmin viimeaikainen kehityssuunta on ollut se, että eteläisellä Itämerellä on ilmennyt tämmöistä selvää lohen väärin raportointia, eli lohta raportoidaan väärin meritaimeneksi. Suomi on sekä virkamiestasolla että poliittisella tasolla tehnyt kahden viime vuoden aikana kaikkensa, että tämä lohen väärin raportointi saataisiin lopetettua. Eli Suomi on yhdessä komission ja Euroopan kalastuksen valvontaviraston kanssa saanut lohen kalastuksen Itämerellä valvonnan painopistealueeksi. Tällä kertaa suoritettiin tämmöinen noin kahden viikon valvontamatka tuonne eteläiselle Itämerelle yhdessä ELY-keskuksen kanssa. Kyllä, saatiin ihan muutamia tarkastuksia sääolosuhteista huolimatta tehtyä. Ja ihan saatiin kyllä tietoa siitä, että ainakaan tällä erää ei mitään erityistä lohenkalastuksen aktiviteettia eteläisellä Itämerellä ole ollut. Aikaisempina vuosina saatiin viitteitä siitä, että eteläisellä Itämerellä on kalastettu aika paljonkin lohta, mutta sitä on ilmoitettu taimenena sitten saalisrekistereihin, ja näin se ei ole tullut kiintiöihin mukaan. Tämä on tämmöinen yhteinen, jäsenvaltioiden yhteinen pyrkimys suorittaa tarkastuksia mahdollisimman samantyyppisesti, ja meillähän oli saksalainen ja virolainen tarkastaja myös mukana, ja heidän kanssaan suoritettiin näitä tarkastuksia, ja se on aina hyödyllistä, että saadaan sitten mahdollisimman samantyyppisesti tehtyä näitä tarkastuksia eri puolilla Itämerta ja jaettua niitä kokemuksia ja työtapoja. Kalastuksen valvonnan näkökulmasta, niin toki me löydettiin sieltä ne muutamat rauhalliset päivät, että saatiin oikeasti tarkastettua niitä aluksia, mikä oli tavoitteena. Ja näin sitten taas merenkulkijana, niin kun normipäivätyö on täällä Saaristomerellä, ja aina kun pääsee tuolla isolla merellä käymään, niin se sekä lisää kokemusta että kasvattaa sitä kuuluisaa merijalkaa. Rajavartilaitos on pitkään ja menestyksekkäästi tehnyt yhteistyötä monen eri viranomaisen kanssa, samoin tässä. Ja meille tämä tietysti tarjosi lisää tietämystä, kun meillä oli asiantuntijoita kyydissä. Niin kun meidän tehtäväkenttä on kuitenkin niin laaja, niin me kyettiin sitten vähän imeen sitä lisätietoa heiltä, jotka tätä tekee ihan jokapäiväisenä työnä. Meille kuitenkin nämä valvontaoperaatiot on ehkä kerta kaksi vuodessa. Fyysisen valvonnan lisäksi ELY-keskuksen ja maa- ja metsätalousministeriön valvonnan asiantuntijat ovat analysoineet myös kalastuslaivastojen aktiivisuutta ja saalistilastoja vuonna 2019. Toistaiseksi kaikki saalis- ja alusten aktiivisuustiedot osoittavat, että lohen väärin raportointia harjoittaneiden alusten aktiivisuus ja niiden saamat saaliit ovat vähentyneet huomattavasti vuonna 2019.